Kuopiopinalla Fiestan R5 ja Fiesta-kisa on Takamoto Katsutalle kolmas. Ja tuossa aika ajoin on muuttu. Japanilainen kuljettaja myös viesi autolla tässä ensi kaudella, mutta Tommi Mäkinen on nämä Harjulle neljänneksi nopeimman ajan. Jää Fernando Sousan pohjista 2,1 sekuntia tällä 2,3 kilometrin mittaisella pätkällä. Brzezinski on viidenneksi nopein. Ja sitten Sousan tahdissa mentiin.